Tunnelmissa mukana Eskimo, arktiset varusteet, Berghaus ja Viking jalkineet. Atoautohuolto.fi. Herkkumaa. Maku, jonka muistat. Arktisten vesien kolmannen tuotantokauden ensimmäinen tutkimusmatka sijoittuu Sisä-Savoon. Tervon kuntaan, monen ammattilaisen kirjoissa maamme parhaalle taimenvirralle, Äyskoskelle. Hyvän reissun takaa oikeanlainen varustus. Sellaisen hankkiminen käy kätevästi matkalla kohteeseen. Äyskoski, Ylä-Savo, kalamiehen paratiisi 4 tuntia Helsingistä. Mieletön paikka, huhtikuu 2014, Arktisten vesien ensimmäinen jakso. Ja vaikka pitäisi olla vielä talvi, niin lunta ja jäätä, sitä ei oikein näy missään. Meillä on jalkeilla ihan loistava kalamiesten jengi ja jännityksellä odotetaan, että näkyykö hankikorria, eli korentoa, joka tekee kalasta varsin aktiivisen näillä vesillä. Tämä on upea paikka ja on hieno päästä aloittamaan 3. kausi. Ensimmäisen jakson retkikunta on todella kokenut ja taitava kalamiesten joukko. Rami Juhani, Mankku Mika, Juha Kaitsu ja kameramies Henkka. 7 vapaveljestä Äyskoskella. Koski on vähän 2 kilometriä pitkä ja potentiaalista kalastettavaa koko siivu. Eli riittää kyllä kalastettavaa ja kalakanta on tällä hetkellä varsin hyvä taimentaja harjusta ja yksi ensimmäisiä paikkoja Suomessa, missä on siirrytty pelkästään siihen valikoivaan kalastukseen, eli kirjolohia on saanut ottaa saaliiksi, jos niitä sattuu saamaan ja harjukset ja taimenet laskettu takaisin. Tällä hetkellä kanta ei vaan kestä sitä vielä, että niitä otettaisiin ruokakalakset. Joudutaan ne laskemaan takaisin, mutta se on myös tuonut mukanaan sitten sen, että esimerkiksi taimenen keskikko tällä hetkellä niin alkaa olemaan varsin kiitettävää luokkaa verrattuna moneen muuhun koskeen nykytilassa. Joka vuosi tulee kuitenkin useampia niitä yli 70-vuotiaita taimenia, elää ja voi varsin hyvin tällä hetkellä. Ja toinen hieno juttu on se, että harjus on, katos Mankulla on kala kiinni. Ei kun Mankulla kuin tuolla Juhalla. Mä oon tässä 4 vuosikymmentä kalastellut ja tavallaan vähän kasvanutkin tämän kosken kanssa, että oppinut paljon täältä ja tavallaan huonommilta ja paremmilta kalastajilta, että kun tää on tämmönen koski, missä voi harrastaa montaa perhokalastuksen muotoa, että siinä mielessä hieno koski. Silloin kun julkisuuteen tuli tieto tästä meikäläisen tähän astumisesta, niin aika monta yhteydenottoa tuli, että joko nyt saadaan ottaa kalat mukaan myös koskesta sitten ja kyllä aika yksikantaa, että tämä ei vaan sori vaan silloin ehkä ole teidän paikka. Että meillä on sitä varten lohiallas tossa, että se joka haluaa kalaa mukaan, niin tyhjinkäsien tältä ei tarvitse lähteä, mutta kyllä mä näen, että tässä on nimenomaan tämä catch and release, mikä tässä on ollut nyt useamman vuoden ajan jo, niin alkaa kantaa hedelmää ja mä tykkään siitä, että perhomiehille ja kalamiehille on paikka, jossa he viihtyy, puitteet on kunnossa ja myös sitä saalista tulee ja
kyllä tämä niin vastuullista toimintaa sillä saralla on ja on näille meidän opasjoukolle ja tähän meidän ydinporukalle sanonutkin, että heitä kaikki kehitysideat ja muut, että ne tulee sitten teiltä, että mielellään kuuntele herkällä korvalla ja niin kuin haluan heidän kanssa niin kuin yhteistyössä tätä hommaa tehdä, että en ole mikään oman tien kulkija, enkä toisaalta kun en ole tosiaankaan kalamies, niin heiltä tulee se asiantuntemus ja uudistusideat. Täällä jostain syystä, vaikka niin kalastajia käy paljon, kaloja koukutetaan paljon, niin jostain syystä niin tuntuu, että täällä on hyvin harva sellaisia huonoja iltoja, että kalat ei innostuisi syömään. Et kesäaikaa etenkin, niin pikkukala kun tulee koskeen, niin hyppiviä kaloja näkee joka ilta ja kaloja saa hyvin. Ja sitten taas kun alkaa vesiperhosaika, niin kuoriutuvia vesiperhosia syö kyllä kalat mielellään myös, niin kuin mikä on poikkeuksellista Suomessa, että hyvin harvassa kohteessa niin on semmoista vesiperhosen kuoriutumista, että se oikeasti aktivoisi paljon isojakin kaloja syömään. Et ne on varmaan semmoiset jutut, mitkä saa niinku muut kiinnostumaan tästä paikasta niinku vuodesta toiseen aina. Tosiaan niinku sitten kalastajia käy paljon, mutta se, että täällä riittää myös aika hyvistä tilaa että perhokalastusalueella on kiintiö 12 vavalle ja siinä kyllä riittää kaikille kalastettavaa, että kyllä sinne mahtuu hyvin. Äyskoski on erityisen rakas paikka yhdelle Arktiset vedet retkikunnan jäsenelle, joka valitettavasti ei työkiireiden vuoksi päässyt mukaan kevät-talven kuvauksiin. Intohimoisen kalamiehen Jasper Pääkkösen sydämeen tämän kosken nimi on tatuoitu hopeakylkisin kirjaimin. Kyllä Äyskoski on mulle ehdottomasti, sanoisin niin se tärkein koski Suomessa. Ja on ollut ilo seurata sitä työtä, mikä Äyskoskella on tehty kalakantojen eteen, taimenkantojen eteen. Miten Äyskoski on toiminut yhtenä Suomen edelläkävijöistä esimerkiksi niin kuin kalastussääntöjen saralla ja silti pystynyt tavallaan niin kuin säilyttämään asemansa semmosena niin kuin äärimmäisenkin suosittuna kohteena, joka tietysti johtuu siitä, että kun on tehty oikeita toimenpiteitä ja kalakannat on vahvistunut, niin suosiohan ei laske, vaan päinvastoin se kasvaa. Mutta mä oon Äyskoskella viettänyt mun parhaiden kalastuskavereiden kanssa monet juhannukset niin, että ollaan vähän tanssittu juhannustansseja ja poltettu juhannuskokkoa ja uitu Äyskoskessa ja saunottu juhannussaunoja ja sitten vedetty kalavehkeet päälle ja käyty pari tuntia aamu 4 heittämässä vesiperhoshätsinkien aikaa vähän pupia ja pintureita ja sitten palattu juhannustansseihin. Siihen paikkaan liittyy kyllä paljon upeita muistoja. No niitä on varmaan niin kuin monenlaisia, mutta ensimmäinen kerta kun mä olin kalassa, niin tämä avattiin silloin 80-luvulla, niin tuossa soi fanfaareita ja muuta tuossa terassilla ja ministeri oli avaamassa tätä. Taisi olla ensimmäinen kalastaja virallisesti täällä. Et varmasti se. Millainen reissu se silloin oli? No, siitä on niin monta vuosikymmentä. Niinpä. Palataan ministeristä ja soittokunnasta takaisin huhtikuiselle Äyskoskelle 2014. Keskelle talvea, sanoisi moni. Varmaan monelle tuntuu niin tämä koskikalastus vähän niin tällaisella ekstreme-lajille, jos tähän aikaan vuodesta tosiaan tulee tänne kalaan, mutta poikkeuksellisen hyvää kalastusta, eli semmoinen koskikorento, en nyt tiedä mitään tieteellistä nimeä, mutta sumukorennoksi kutsutaan noin kotosasti ja niitä kuoriutuu välillä älyttömän paljon. Saattaa olla pinta ihan valkoisenaan sitä sumaria joskus hyvällä kuoriutumisella ja tosiaan yksi parhaista sesongeista Suomessa, milloin päästään oikeasti niin kuin pintaperholla onkin paljon kaloja, niin soveltuu tämä koski kyllä erinomaisen hyvin siihen, että isot suvannot tässä välissä ja kosken alla sitten taas pitkät pätkät hitaasti virtaavampaa osaa, mitä tähän aikaan vuodesta kalastetaan. Niin nyt meillä tämä keli näyttää vähän tällaiselle sateiselle ja ei ole luntakaan maassa, niin kuin normaalisti saattaa olla 30-40 senttiä lunta vielä tähän aikaan ja jäätä suvantojen reunalla, mutta tämä on vähän nyt erilaista. Katsotaan, päästäänkö me näkemään korreja nyt
Et voi olla, että tänä vuonna se on nyt sitten ohi, mutta tässä se selvii, kun lähdetään kattelemaan. Juha Jormanaisen kirjassa Taimenvirran vuosi todetaan hankikorrin sesongista seuraavaa. Korriajan kalastus on rauhallista vaanimista ja mahdollisuus suureen pintaperhotaimeneen on realistinen. Äyskoskelta saadaan korriaikaan useita yli 60-senttisiä taimenia ja parhaat ylittävät 70 sentin maagisen rajan. Hankikorrin ja jättitaimenten kuvat silmissä alkaa kasvaa kiihko. Kiihko eli nälkä. Tunne, jonka tyydyttäminen parhaimmillaan on taidetta. Pääsiäisen alla Äyskosken isoon grilliin päätyy lammas. Keittiömestarina Mika, ja kyllä, jälleen kerran lopputulos on sen kaltainen, että ilon kyyneleet virtaavat Äyskosken rantamailla retkikuntalaisten silmissä. Savolainen sanonta tiivistää oleellisen. Elämän tarkoitus on murheen karkotus. Äyskoski on myöskin paikka, jossa on tällä hetkellä yhdet parhaista mahdollisuuksista saada hienoja luonnonkudusta syntyneitä aitoja, suomalaisia järvitaimenia. Ja se johtuu vain ja ainoastaan siitä, että siellä on kalastussäännöt rakennettu kestävästi. Siellä on uhanalaisten taimenten täysi vapautuspakko. Kukaan kalastaja ei saa saadessaan taimenen, niin sitä ottaa ruokakalaksi. Ja lukemattomia muita tärkeitä sääntöjä, mutta se on niin kuin kalastuskohteena vaativalle ja perhokalastajalle, jolla ei esimerkiksi ole mahdollisuutta matkustaa Suomen rajojen ulkopuolelle kalaan, niin se on kyllä yksi ehdottomista kärkikohteista. Isoin sanoin Äyskoskea kehuu Arktiset vedet retkikunnan jäsen Jasper Pääkkönen. Isoja ovat myös ne toimenpiteet, joita koskella on vuosien varrella tehty. Äyskosken osalta suurin kiitos kuuluu Pekka Sivoselle, miehelle, johon tutustumme tämän tuotantokauden tulevissa jaksoissa. Kattelin noita kylttejä, tuossa oli aika selkeästi ilmastu, että kahlu on kielletty, niin mistä se johtuu ja mitä se tarkoittaa? No tuossa on hyvä esimerkki, tuossa noin vieressä itse asiassa taimenen kutupesä. No. Toki tuosta kannettu vähän lisää soraa siihen syksyllä, että näyttää senkin takia vähän vaaleammalle, mutta se on tosiaan halutaan sitä kutua suojella täällä, ettei kahlattaisi niiden yli, ettei sitä niinku kalastajien kiusaksi ole tehty, vaan tosiaan niinku toukokuun loppuun asti kahluukielto sen takia, ettei sitä vähäistä luonnonkutua, mitä tässä maassa tapahtuu, niin sitten tuhottaisi. Se on oikeastaan huhtikuun varmaan näihin aikoihin, no ei ihan vielä, mutta huhti-toukokuun vaihteessa ne kuoriutuu ne poikaset ja sen jälkeen edelleen on kuitenkin siellä soran sisässä, että vaikka ne on kuoriutunut, niin silti niitä pääsee tallomaan siellä, jos kahlaa. Ihan sen takia. Ja sitten tuolla toi saaren takana menee tuommoinen pienempi uoma, niin se on kalastukselta täysin rauhoitettu poikasalueeksi, että siellä sitten on niitäkin paikkoja, missä kalat saa myös olla sitten rauhassa. Onko tässä jotain muuta semmoisia asioita, miten ihminen selkeästi hoitaa jokea? Mitä asioita täällä on tehty muuta? No jonkun verran poikasistutuksia 1-vuotiailla, nollikkaita on laitettu ja sitten hedelmöitettyä mätiä rasioissa tonne pohjaan. Ja kyllä se tukee aika hyvin luonnontuotantoa, että se ei kuitenkaan vielä ole niin vahva, vaikka koko ajan menee eteenpäin. Ja ollaan kyllä hyvällä suunnalla täällä siinä asiassa. Se on hienoa. Tosiaan toivottavasti jonain päivänä pystyisi sitten ottaa sitä kalaa ihan ruoskiasti jonkun verran, niin se olisi hyvä juttu. Siihen me uskotaan. Koska Äyskosken kalakanta ei vielä kestä edes valikoivaa pyyntiä ja koska keskimäärin kalamiehestä on tärkeää syödä kalaa,
on hyvä, että vaihtoehto siihenkin on olemassa. Lammesta voi onkia kirjolohen ja kalan käsittelyyn saa tarvittaessa apua maailmanennätysmieheltä. Rauno Tossavaisella on nimissään 8 tunnin kalafileroinnin maailman ennätys. 2982 kiloa. Tämä on hyvin tainutettu kala, ei potki eikä muuta, niin kaularangasta auki ja sitten veitään tuonne noin ja sydän sillä sykkii 15 minuuttia refleksiomaisesti. Ja nyt jos ihan oikeaoppisesti niin pudotettaisiin takaisin siihen vetteen, mistä se on pyydetty, niin se kuivasi täysin verestä. Ja tässäkin kannattaisi vähän aikaa ottaa, että se valluu tuo veri pois, koska se on nopeiten pilaantuva aineosa ja silloin sen säilyvyys ja maku on huomattavasti parempi. Tässä on muuten terää tässä teidän puukossa. Ihan tätä ei tarvitse kuin näytteet tänne. Tästä kun aukastaan kalaa, niin sydän sykkii edelleen tässä kämmenellä. Peukalo työnnetään tuonne, siellähän on semmoinen pussi tuolla. Ja veitään näin, niin se aika kuivat suolet saa pois. Ja munuvainen auki. Ja tämmönen vaikka ruokalusikka käy tässä tapauksessa tähän oikein hyvin, jolloin saadaan se munuvainen sieltä pois. Näin. Ja tuosta etusormi pistetään tuonne kidukskaaren taakse ja puristetaan nyrkkiin ja pyöräytetään, niin se lähtee nuo kidukset irti. Se on helpon pestä ja se pysyy paljon puhtaampana tämä kala. Otetaan tämä nyrkkiin, pikkusen niin kuin ässälle tuota kallaa, että nähdään tuo nollalinja tuolta. Ja lähdetään vetämään vilettä ja nimenomaan leikataan. Eli tämä on niin kuin hyvä esimerkki, että tämä on terävä, mutta näin ei kestä tehdä. Tässä ihan samalla tavalla otetaan tämä kiduskaaren takkaa auki ja tuosta kärellä otetaan vauhtia, täällä niskattiin aika heikolla hapella. Näin. Niin tässä on niin kuin se, miltä voi sitten tarkkailla sitä fileoinnin tulosta, eli ruodosta näkyy läpi ja lihat on tuolla fileissä. Nyt on kiusaukseen, medaljonkkiin ja rullaan. Mennään tosta noin, katsotaan toi virran laita, eli periaatteessa tuolta ihan ylhäältä asti koko toi virran reuna tällä puolella, niin se on sellaista potentiaalista aluetta. Niin mä luulen, että mä voin mennä perholla, mä pääsen tosta vähän kahlaamaan, niin ota sä tosta alempaa paikkaa, niin lähdetään kokeilemaan, jos siitä jotain tulisi. Isona vesireittinä koko Rautalammin reitti niin on semmoinen myös kulttuurillisestikin on tärkeä vesireitti, missä taimenta on kalastettu aina. Ja tosiaan nämä ulkoiset puitteet täällä niin on ihan priimaa, että semmoisia ei Suomesta löydy. Ja sitten tietenkin verrattuna vaikka jos ajatellaan, että toki kirkkaampia vesiä ja muuten hyvää kalastusta tosiaan löytyy pohjoisesta, mutta se, että tää on tosiaan kuitenkin Helsingistä vaan se 4 tuntia autolla ajo, että sä pääset tänne hyvin helposti, voit olla yhden yön tuossa majoittua ja lähteä seuraavana päivänä takaisin, että on kuitenkin saavutettavissa hyvin keskeinen sijainti tässä keskellä Suomea. Niin. Esimerkiksi sä pääset rullatuolilla kalaan tänne, mikä on iso juttu. Sitä ei monessakaan paikassa pysty toteuttamaan. Ja sitten täällä on semmoisia paikkoja, niin kuin toi Patolan laiturikin, että sä pääset esimerkiksi just tähän sumukorentoaikaan, sä pääset tavallaan heittämään niille parhaille paikoille vielä. Et se on ihan poikkeuksellista ja jonkun verran käykin sitten liikuntarajoitteisiin ja muuta. Et tavallaan nekin on huomioitu, että se on ihan hieno juttu. Ja niin. Jos joku jäi miettimään, söikö kala ja näkyykö hankikorreja, vastaus on kyllä ja kyllä. Eikä nyt eletä pelkän tarinan varassa.
Kovan päivän ilta vaatii kunnon löylyt. Äyskosken savusauna, jääkylmä jokivesi ja Mikan herkullinen kalaateria tarjoavat totaalirentoutuksen. Päätöspäivä Äyskoskella. Luontoäiti esittelee parhaita puolia. Upea huhtikuun puolenväli keli. Hienoja kokemuksia, ollaan nähty kaloja, hienoja kalatarinoita ja hyvää seuraa ja hyvää ruokaa. Se korentoinvaasio, mitä toivottiin, niin on jäänyt kokematta, mutta siitä huolimatta upea paikka, upeata kalastusta. Rami, meidän opas, on edelleen joessa ja jahtaa sitä suurta unelmaa. Rami, syöks kala? No joo, kyllä tästä sentään pientä harjusta on tullut, mutta ainahan se voisi tietenkin paremminkin syödä, mutta hyvinhän täällä viihtyy. Nimenomaan. Mites niin siitä korrista, kun puhuttiin alkuun, niin niitä ei ole kuitenkaan ihan hirveästi näkynyt? No ei ole tällä kertaa nyt näkynyt. Et periaatteessa ajankohta pitäisi olla vielä hyvä, mutta ei meillä nyt ehkä ihan parhaat kelit ole osunut tällä kertaa siihen, mutta tämmöstähän tämä kalastus on aina. Joo, mutta on silti aika hienoa. On. Kirjailija Juha Jormanaisen sanat saavat päättää 3. tuotantokauden ensimmäisen seikkailun. Niin syvälle ne uppoavat. Vapaana virtaava Äyskoski, jonka kuohuissa elää villejä taimenia, on äärettömän arvokas kansallinen perintö. Me vaalimme sitä, parannamme luonnonkalojen elinolosuhteita ja kunnostamme koskea alkuperäiseen asuunsa. Silloin tulevatkin sukupolvet pääsevät nauttimaan Äyskosken hienosta koskiluonnosta ja voivat tuntea villin taimenen voiman siiman päässä. Tunnelmissa mukana Eskimo, arktiset varusteet, Berghaus ja Viking-jalkineet. Patoja autohuolto.fi. Herkkumaa. Maku, jonka muistat.